Tervetuloa uuteen videoon. Tänään ollaan tosiaan Hiroshimassa, niin kuin voit varmasti videon nimestä päätellä. Meikällä on nyt 2 yötä varattu täällä ja todennäköisesti se riittää ihan hyvin. Mä oon huomannut, että 1 yö ihan mistä tahansa on ihan liian vähän aikaa. Se on vähän inhottava mennä johonkin paikkaan yötä ja sitten lähtee heti seuraavana aamuna. Mutta nyt kun on 2 yötä, niin tässä on täällä välipäivä, kun ehtii oikeasti nähdä kaikkea, tehdä asioita ja tutkia niin tätä kaupunkiakin. Meikä eilisessä vlogissa tai toisessa päivän vlogissa ja eilen kuvasin sen, niin en eilen syönyt yhtään mitään käytännössä. Niin ihan sikakova nälkä, niin ennen kuin mä suuntaan sinne Rauhanpuistoon, olisi kiva löytää jotain syötävää. Tyyliin mäkkärikin. Niin kuin mäkkärikin menisi tässä vaiheessa. Ihan mikä tahansa olisi niin kiva. McDonald's. Ihan sikakova nälkä. Nyt syödään. Katsotaan mitä aamupalamenus on. Tää on vähän paha, kun kello on tosiaan jotain 8:30. Ei kun se on 9:30, huhhuh. Mutta ei ole oikein ravintolat just auki missään päin oikeastaan, mutta mäkkäri on aina auki, niin mäkkäri on siitä hyvä, että tietää 90% ajasta, että se on ihan hyvää. Et ei voi mennä pieleen sen kanssa. Meikä nyt on loginannut näihin zeroihin. Yhdessä kohtaa mä koko ajan Coca-Colaa normilogista, ihan vaan sais kaloreita. Mä otin 10 nuggettia. Tässä on minipannukakku, katsotaan miltä nää näyttää. Ihan hyvän näköisiä. Mä otin 2 eri bacon hampparia. Eiku siis aamupalahampparia. Sitten tilasin tosiaan bacon McMuffinin. Ja tää on sausake McMuffin. Ja se on niinku pihvi, eikä baconi. Mutta tää oli vissiin kalliimpi. Mä nyt aion valittaa. Bacon olisi kyllä maistunut. Mäkkäri ei oo niinkun sanottuna kauhean hyvä aamupala. Mut parempi kuin ei mitään aamupalaksi. Jälkiruoksi meillä oli vielä nää petit pancakes. Ei niinku kauheasti tehnyt mieli näitä. Mut mä ajattelin, että kerrankin kun ollaan aamupala mäkkärissä, niin testataan näitä. Näyttää aika peruspannukakuilta. Maistuu tiettäkö semmoselta, ootte hotellia aamupalalla. Niin sen tasoisilta pannukakuilta. Hiroshiman historia on kyllä niin mielenkiintoinen ja surullinen samalla. Tässä on kuva 2 kuukautta atomipommin jälkeen. Muutama rakennus jäi pystyyn. Tää on yksi niistä, mikä on tässä mun edessä justiinsa. Aika ihme, että toi edes pysy pystyssä. Täällähän alkaa näkee kukkivia puita ensimmäistä kertaa. Hei, siinä on Tumijajima. Mä itse asiassa oon menossa tonne seuraavaksi. Pitäisikö mun mennä tolla? Paljonkohan toi maksaa? Kun sinne pääsee, niin jos menee julkisilla, mutta pitää mennä bussilla, junalla, metrolla, heit vielä laivalla. Mutta toi laiva vissi menee suoraan sinne, niin vois hyppää tohon. Pitää katsoa paljon se maksaa, kun mulla on JR Pass, millä pääsee ilmaiseksi julkisilla, joillain julkisilla. Niin se olisi ihan mukava mennä ilmaiseksi, mutta jos toi menee suoraan, niin sekin olisi ihan mukava. Plus toi näyttää aika mukavalta veneilypaikalta. Täälläkin kun miettii vaikka just rakennusta, mikä on niinku pystyssä, niin täällä on niinku turisteja ihan sikana katsomassa ja ottamassa kuvia itsestään. Minä mukaan lukien niinku täällä maisemassa, missä kuoli. Niinku, ei saisi nauraa, mutta niinku täällä kuoli monia satoja tuhansia ihmisiä. Ja nykyään tää on turistikohde sen takia, koska täällä pommitettiin ja täällä kuoli monia satoja tuhansia ihmisiä. Se on jotenkin tavallaan mindblowing. Jos mietit vaikka nää ottaa kuvia tässä IGC, niin onko se kunnianosoitus niin niitä kuolleita kohtaan, ottaa kuvia, käydä täällä ja niin viettää aikaa täällä, vai onko se vaan niin kuin, että sua kiinnostaa mielenkiinnosta ja et sä haluat näyttää, että sä oot käynyt täällä. Sekin on ihan henkilökohtainen mielipide, mutta se on vaikea tavallaan nähdä sen, en tiedä onko se väärinkään, mutta
jos miettii, että täällä oikeasti kuoli vaan ihmisiä, ja nyt mä oon katsomassa ja ottamassa videoita tästä sen takia, koska täällä kuoli ihmisiä ja tää pommitettiin, niin tollain jos ajattelee, se on ihan jännä ajattelutapa ja mielenkiintoinen huomio, minkä huomasin. Täällä on ihan sikana intialaisia. Mä en tiedä, onko se niinku suosittu intialaisten niinku turistikohde. Niinku tosi paljon. Ei niinku, toi kuulosti siltä, että meikään haittaa, että täällä on intialaisia. Ei haittaa. Se oli niinku yllättävää, kun mä en ole nähnyt yhtäkään intialaista Japanissa, paitsi siellä intialaisessa ravintolassa, missä kävin. Tässä on noin puoli tuntia aikaa ennen kuin seuraava lautta lähtee Myanmaraan. Ja jos mä oikein ymmärsin, niin se on ilmanen tuolla JR Passilla, mutta se selvii kohta, kun mennään sinne päin. Tässä on tämmönen kello. Käydään nyt soittaa sitä. On aika äänekäs. Peace. Hall of the atomic bomb victims. Tossa just lähtee aikaisempi. Pitäis mennä jonottamaan, jos haluaa seuraavaa, mikä lähtee just siinä 15 minuutin päästä. 2200 jeniä maksaa toi. Ja jos haluaa takas on 4000 jeniä yhteensä. Mut JR Passilla, tää ei oo se JR Pass sittenkään. Mä luulen, että tää on se, mut JR Passilla olevalla lautalla pääsis ilmaiseksi. Mut mä en tiedä miten sillä pääsee. Et pitää mun eka mennä jonnekin kauas ja sitten se on lähempänä se lautta vai miten. Pitää vähän tutkia asiaa nopeasti. Pitää ostaa vielä tax ticket. Sattumalta täydellinen ajoitus lähtee 4 minuutin päästä. Katsotaan, kyllä mä mahun tuohon helposti, toi on niin massiivinen. All the way up. It's okay. Yeah, you see papa. Tuolla näkyy tuo portti, minkä takia me kaikki ollaan täällä. Ne, jotka laittoi tuon portin tonne veteen. Itse asiassa mä en tiedä, onko se ollut aikoinaan veteen, vai onko tää vesi vaan noussut. Mutta ei ne varmaan ajatellut, että tää tulee näin suosittu turistispotti joskus kauan sitten. Ja täällä muuten kukkii noi cherry blossomit aika hyvin ottaen huomioon, että ne näkyy tänne asti. Let's go, let's go. Täällä olisi kiva käydä syömässä jossain. Katsotaan mitä löytyy. Mennään fiiliksen mukaan. Niin kuin mä oon mennyt tähän mennessä, sanonut jo monta kertaa. Mä oon tehnyt kaiken aikaa tässä reissussa fiiliksen mukaan. Niin mietin, että kumpaan suuntaan vasemmalle vai oikealle, mutta oikeallahan on se, minkä takia me täällä on, niin kai se on sitten sinne päin. Tossa on toi, mikä me halutaan nähdä, ja me ollaan varmaan, joo me ollaan tossa. Vasemmallakin on jotain. Ja siellä on koulu. Joten sinne siis. Ihan kuin oltais taas Narassa. Moro! Tää. Se ei puhu suomea. Täällä on kyllä hyvät ruokavaihtoehdot. Ehdottomasti syön täällä, kun nyt on syöty mäkkäriä vaan aamulla, niin oikea ateria. Oikea ateria olisi nice. Tästä saisi jäätelön. Mä haluan vaniljajäätelöä. Konnichiwa. Can I get chicken? Chicken. 400? 400. Mä en oo ihan sata varma mitä mä tilasin. Thank you. Arigato. Arigato. Bye. Taste test. Joo, ei tää kana oo. Tää on tosi kanainen maku.
Kanaa on. Veikkaan tossa ympärillä on niinku kanaa. Ei se on sisältä jotain muuta. Mikä tää on? Niin luki, että all fish cake tai jotain. Niin onko tää sitten jotain kalalihaa tai kalaa tai jotain? En yhtään tiedä. On siinä yli kasviksiakin seassa. Täältä näyttää meidän maisemat 2 viikon sisään, mutta jossain ihan muualla. Can I get matcha vanilla? Regataan. Nais oli kiva, kun otti mun roskat. Mä olin just viemässä niitä tonne takahuoneeseen roskikseen, mut... Ai, no niin matcha vanilla. Taisin aikaisemmin syödä matcha vanilla jäätelön. Se ei ollut näin niinkun... se ei ollut näin rich. Unohdin ottaa Snapchat-kuvan tästä. Hupsis, no ei voi mitään. Nom. Jos haluatte nähdä matkasisältöä mun vastoinkäymisistä ja ei niin vastoinkäymisistä, niin niitä on Snapchatissa enemmän. Niin mä postaan tosi matalalla kynnyksellä. Snapchat Fabian Ronkainen. Mä oon puhunut paljon tästä sokerin välttelystä ja vähentämisestä. Mutta se on niin helppo. Täällä on niinku sokeria kaikkialla. Sokeri on niinku niin hyvää ja addiktoivaa jopa. Mä oon niinku tosi usein huomannut, että jos just ei syö pitkään aikaan sokeria tai mitään herkkuja, niin sitten ei tee mieli niitä. Mutta kun taas alkaa syömään niitä tekee aina mieli niitä. Niin se on semmonen loputon kierre vähän. Niin kun, jos et sä lopeta niitä oikeesti pidemmäksi aikaa, niin sit sä oikeesti oot addiktoitunut niihin pidemmän aikaa. Tai ehkä addiktio on vähän vahva sana. Mutta tavallaan aina kun kävelee jonkun paikan ohi, niin tosi matalalla kynnyksellä ostaa jotain makeeta. Tossa taitaa olla suosituin kuvanottopaikka. Mä oon melko varma, että esim. Tässä alhaallakin saa paremman kuvan kuin tosta. Varmaan tuolta saa parhaimman tuolta rannalta. Katsotaas mihin. Tuossa on joku sisäänpääsymaksu. 300 jeniä. Mä nyt oon nähnyt niin paljon noita temppeleitä jo, et... Mä en tiedä, jos temppeli, kai toi on temppeli. Mä oon nähnyt niitä niin paljon, että ei kyllä niinku... Ei niinku koe tarpeelliseksi nähdä tällä hetkellä just yhtään lisää. Ja toiselle puolelle pääsee, kunhan vaan tätä hiekkatietä, kunhan vaan kiertää vähän sen. Siinä on 3. haikara, minkä mä oon nähnyt. Jos ootte seurannut mun videoita, niin mä keräilen haikara-nähtävyyksiä. Meikä seisoo tässä samassa spotissa ja mietin, että miten toi niinku vesiraja on niinku kauempana, vaikka mä oon seisonut paikoillaan, mutta mä oon melko varma, että tää laski tässä välissä, kun mä seisoin ja odotin hyvää kuvamahdollisuutta. Nyt mennään vähän lähemmäs ja napataan thumbnail. Mä otan thumbnailitään tällä toisella kameralla. Mä en oikein oo postannut IGC nyt mitään kuvia tai vastaavia, mutta vesi laski ihan oikeesti kunnolla, kun nyt ton jutun noi pohjatkin näkyy, mitkä on aina vedessä. Meikän valkoiset kengät ei kyllä tule tykkäämään tästä, mutta aina voi ostaa uudet kengät ja se on loppujen lopuksi vaan vettä, niin eiköhän ne selviä. Nyt kun tää vesi on laskenut, niin tähän pääsee aika lähelle.
mukavasti. Ja tosi lähellä. I think we follow that path and just go. And then we'll walk down and get some food. Tästä on aika hyvä näkymä tonne. Täällä on taas ihan sikana turisteja, mutta sit Hiroshimassa itsessään niin tuntuu, että siellä ei ollut kauheasti turisteja, mutta täällä on taas turistinähtävyys. Huhhuh. No oli kyllä Hiroshima siellä muistomerkillä kans. Rauhanpuistossa kanssa aika paljon. Mutta tää nyt on ollut hyvä lähteä tuolta Osakan ja näitten alueelta, kun nyt on turistikausi, niin tuntuu ehdottomasti, että siellä on varmasti ihan sikana turisteja niin kuin Osakassa, Tokiossa, Kyotossa, niin kuin ne on ihan täynnä porukkaa, niin tällä Hiroshima ja nämä muut alueet täällä lännessä päin. Länsi-Japanissa on varmasti paljon rennompia tällä hetkellä. Voi alkaa suuntaa takas tonne alas. Heitä alhaalta voisin ostaa tai syötävää. Heitä alkaa suuntaa takas Hiroshimaa kohti, koska tästä tosiaan menee 2 tuntia Hiroshimaan. Ja jos mä nyt lähden täältä sillain tunnin päästä, niin kello on jo 6 ja on pimeätä aika lailla, niin aletaan liikkua takaisinpäin. Täällä olisi ollut kans aquarium, niin kuin akvaario, mutta ne on aina vähän huolestuttavia, kuinka hyvin täällä kohdellaan niitä eläimiä tai kaloja tässä tilanteessa. Heitä olisi kans ollut joku puisto, heitä olisi kans voinut mennä tonne vuoren päälle sillä semmosella ropewaylla. Joo. Mutta ne nyt ei ollut semmosia, mitkä mä koin välttämättömiksi. Tää oli se, minkä mä voisin nähdä, tää iso portti tuolla vedessä. No ei tällä hetkellä kyllä vedessä on. Tällä hetkellä se on tuolla, kun on vesi laskenut niin paljon, mutta tää oli ihan siisti. Juttelin tossa yhdelle vanhemmalle herrasmiehelle tuolla vuorella. Ja se sanoi, että ne on 17 päivää täällä. Tää tulee käymään 17 päivän aikana 15 eri kaupunkia niin kuin Japanissa. Ja mun mielestä toi on osa niin kuin ongelmaa turisteilla, jotka lähtee tänne, että käy tosi lyhyessä ajassa. Hello! Tosi lyhyessä ajassa. Tosi monta kaupunkia, koska mä oon ollut niin overwhelmed ja siitä mitä mä oon nähnyt ja mä oon ollut täällä niin kuin kuukauden, niin mä voin kuvitella vaan, että jos sä oot 17 päivää eli noin 2 viikkoa ja sä käyt sinässä edes 10 kaupunkia, niin se on ihan sikarankkaa ja overwhelming. Ja mä en edes koe, että se olisi tavallaan sen arvosta tulla tänne 3 viikoksi ja käydä noin monta kaupunkia läpi. Et mun mielestä jos sä oot vaikka 2, 3, 4 viikkoa, niin käy tietyn määrän kaupunkeja. Ja sitten jos ei pysty olemaan pidempään, niin sitten ensi kerralla kun tulee Japaniin, niin käy ne loput läpi. Että tavallaan se, että päkkää noin paljon, noin lyhyen aikaa on musta ihan niin kuin väärä tapa matkustaa. Ihan mihin tahansa menisi. En mä koe, että mä haluaisin matkustaa johonkin maahan, ihan mikä tahansa maa se olisi, ja käydä siellä niin kuin kauhealla kiireellä ja kauhealla niin kuin aikataululla jokaisen paikka läpi. Ei se olisi niin kuin, matkustamisen pointti on nauttia siitä, kokea uusia juttuja. Ja mä en ehkä koe itse, että mä pystyn nauttimaan ja kokemaan niitä uusia juttuja samalla tavalla, jos mulla on kauhea kiire paikasta toiseen. Siinä on ainakin kokonaan lihapallo. Joku aikaisempi juttu, minkä mä otin, ei ollut pelkkää lihaa. No on 600 jeniä, alkaa olla aika kalliita, 4 euroa. Siinä olisi kans mustekalaa, mutta mä en oo vielä niin rohkea, vieläkään niin rohkea. Konnichiwa, is this beef tongue? No, pork. Possun kieli ei puhuta yhteen. En halua pelkkää possua kanssa, mutta en halua syödä possuukaan. Nautaa olisin ottanut, kanaa olisin ottanut, kumpaakaan ei ollut. Damn. Mutta ei voi midis. En oo testannut vielä niinku kieltäkään. Ikinä syönyt minkään eläimen kieltä. Niin se voisi olla hyvä seuraava testi. Mutta tossa ei ollut nyt saatavilla, niin suunnataan johonkin muuhun paikkaan. Toi vesi laski ihan huolella, kun katsoo kuinka kauas sitä rantaa pitkin pääsee, niin tonne niinku ton
taaksekin pääsi tällä hetkellä, kun aikaisemmin pääsi vaan johonkin tohon asti. Nyt pääsee tonne taaksekin. On se luonto kyllä ihmeellistä, niin kuin tää rantakin. Nyt tässä on kunnon ranta, kun aikaisemmin oli just 2 metriä tyyliin tilaa kävellä. Voiko joku selittää mulle, miksi vesi laskee ja nousee noin paljon? Tommonen mehu kyllä saattais hittaa. Blood Orange on varmaan bangeri. Siinä olisi taas samanlainen tikku kuin aikaisemmin. Deep fry fish cake. Niin onks niinku sisus sit kalaa? Mä en oo ihan varma vieläkään. Mä haluaisin pelkkää, tiedätkö, kanaa tai pelkkää nautaa tai jotain tommosta. Enkä mitään. No jos se on sisältä kalaa, deep fry, niin se on fish cake, niin se on varmaan taikinaakin. Eikä löydy. Täällä on nyt oystereita tarjolla aika paljon, kun tää on just tällainen meren äärellä, niin mä en tiedä pitäisikö mun testaa niitä, mutta kun mä oon niin nössö, että mä en uskalla maistaa mustekalaa enkä edes oystereita. Ai, pitäis saada rohkeutta. Jos tää video saa 300 tykkäystä, niin siitä ehkä mä saan rohkeutta. Mä otin toisen tämmösen tikun eri paikasta ja eri maku. Tää on cheese bacon. Se on pakosti jotain kalaa. Tai siis kun se oli fish cake, niin mä en tiedä onko tää nyt fish cake. Mitä fish cake on tarkalleen, onko se vaan taikinaa ja kalaa sekaisin. Tuolla näyttäisi saapuvan just seuraava laiva. Ja suuntaan tänne päin. Katsotaan päästäänkö tänne kyytiin ja tuolla on aikamoinen jono. On aikamoiset jonot, mutta ei se on maailmanloppu, ei oo niin kova kiire yhtään mihinkään. Let's go, meikä pääs kyytiin. Näytti aivan aika tiukille, kun ei kauhean montaa mun takana enää tullutkaan. Jälleen kerran Hiroshimassa, ei kauhean pitkälle päässyt täältä. Nyt suunnataan. En kyllä ole ihan varma mihin suunnataan. No fine, mä otan ilmasta suklaata. Konnichiwa. Arigato. Vau, mistä tän hattukaan? Tähän mennessä mä en oo pelannut näitä kertaakaan. Nyt mä voin voittaa itselleni iltapalaa. Let's do it. Mä itse asiassa ihan varma miten tää peli toimii. No! Noniin. Mä ajattelin, että mä voin liikuttaa toi jutun sen taakse ekana. No! Okei, se meta oikeesti on tehdä sillä lailla, että sekä pelaa tehdä kahdesti. Eka sä menet eteenpäin heti alusta. Ja sit droppaa noi. Sitten tokalla kerralla sä menet eteenpäin ja sivulle, niin saat pakosti. Nyt mä misplayasin. Oh no. Jos mä käytän vielä 200 jeniä, se on 2 euroa. Ja mä saan 2 Pringles-purkkia todennäköisesti. Onko se vörtti? Tilastollisesti se ei oo vörtti, joten mä lähden vetää. Nyt kun mä hävisin 100 jeniä, niin se meinaa, että ei iltapalaa mulle tänään. Vähän surullista, mutta semmos se on. Olin vähän odotettua nopeammin Hiroshimassa, niin mä päätin, mä tuun vaan suoraan hotellille editoimaan ja vähän latailemaan kamoja, mut ei mun kyllä tarvitse latailla kamoja, kun mulla on ollut tää mun matkas koko ajan. Sitten mä ostin powerbankin Powersista ennen kuin mä lähdin, ja tässä on 2000 mAh, niin tää on ladannut mun kamat joka päivä niin kuin ihan täyteen. Ei ole niin kuin mikään päivä loppunut akku mistään laitteesta, niin kuin koneesta, kännykästä, kameroista, kummastakaan kamerasta, niin kaikki on aina ihan täynnä akkuja, se on ihan nice. Niin toi on ollut varmaan niin kuin helposti sanottuna paras ostos, minkä mä ostin tätä matkaa varten. Tämähän on kivan näköinen katu. Meikä sai tossa vähän se editoituu. Mun alkuperäinen suunnitelma oli ton nykyisen videon suhteen, mikä on työn alla, että editoisin sen Shinkansenissa valmiiksi, mut kun mä oon astunut Shinkanseniin, niin mä oon just ehtinyt istumaan alas ja sit me ollaan oltu perillä, niin se ei oo oikein onnistunut niin suunnitellusti kuin mä toivoin, mutta enkö mä ton videon ihan ajallaan saa valmiiksi, se on vaan vähän
vähän kesken vielä. Mä en tiedä missä välissä mä just editoisin, kun mä nyt tällä hetkellä mä oon menossa niin kuin paikasta toiseen ihan koko ajan. Et Shinkansenissa nyt olin, ei siis Hiroshimassa nyt olin 2 yötä. Et seuraavissa paikoissa on 1 yön vaan, niin se on vähän, että missä välissä ehtii yhtään mitään tehdä, niin se on vähän se ongelma, mutta kaikki tapaa järjestyä, kunhan vaan uskoo siihen omaan tekemiseen ja tekeekin oikeasti asioita. Nyt suunnataan Hiroshima Hondori Shopping Streetille. Kello ei tosiaan oo kuin vasta 15:19, ja mä haluan aika aikaisin herää huomenna, niin nyt ei kyllä kauhean myöhään valvota, mutta katsotaan mitä täältä löytyy jo tähän aikaan. Tässä kävellessä alkaa vähän niinku tuntumaan siltä, että tässä on ollut aika monta tämmöistä kauppaa, missä on naisten palveluja tarjoilla. Niin mä en tiedä, onko tää vahingossa Hiroshiman Red Light District. En oo ihan varma. Vahingossa siis eksyin. Ihan vahingossa. Ois aika shame, jos vahingossa eksyisin vaikka tommoseen paikkaan sisälle. Nyt näyttäisi olevan oikealla kadulla. Mä en tiedä, olinko mä täällä jo päivällä rehellisesti sanottuna. Mä nyt on ollut niin monella tämmöisellä kadulla, samantyyppisellä kadulla. Niin mä en niinku tiedä, että onko näissä jotain spesiaalia. Niin mä vaan oon nähnyt näitä liikaa pikkuhiljaa, mutta on niinku aika iso. On tosi iso itse asiassa. Ja on ihan siistiä. On tossa joku ennustaa. En tiedä, se ennustaaks. Joo, se ennustaa. Tiedätkö mennä tohon? 2000 jeniä. Tuossa olisi buffetti. On vielä 1,5 tuntia auki. Näyttää ihan itse asiassa hyvältä buffetilta. Ainoa ongelma vaan, että jos buffetti menee just 1,5 tuntia ennen sulkemista, niin tosi usein ne ruuat on niinku tehty tunti sitten, on istunut siellä. Näyttää aika hyvältä. Viimeisin buffetti, missä mä olin, oli itse asiassa yllättävän hyvä ja se maksuikin vaan 10. Paljon tää maksaa? En oo ihan 100 varma, kun en osaa vieläkään japania, mutta voisin kuvitella, että se on joko 5,000 tai 3,000 jeniä. Mr. Donut, Mr. Donut. Mä muistinkin just, että mähän oon syönyt jo Mr. Donutissa. Ne on aika niinku pettymysdonitseja, niin ei syönyt siellä. Paras donits, mitä nyt oon syönyt täällä ollessa, on ollut Krispy Kremessä. Mikä oli itse asiassa aika yllättävää, koska mä en oo ajatellut, että Krispy Kreme olisi kauhean hyvä. Nyt ei vitsi, toi valot menee punaiseksi. Eiks mä yliveljet? En kyllä millään, on niin kaukana vielä, oh my days. Tämä ravintola näyttää aika intensiiviseltä. Tai siis en ole intensiivinen oikein, mutta toi sisäänkääntöinen ravintola on aika niinku hienon näköinen. Ei nyt niinku tee mieli yhtään, niin mä en oo kauhean muutenkaan niinku meren elävien ruokien ystävä jostain syystä. Mä en myöskään oo syönyt niitä kauheasti, et ei mulla oo kyllä ollut kauheasti chanceja syödä niitä. Mä vaan välttelen niitä täällä ollessa. Mut täällä kyllä pitäisi just syödä niitä. Mut täällä niitä on saatavilla just mustekalaa ja simpukoita on nähnyt, mut mä vaan välttelen niitä. Jotenkin ne kaikki kuulostaa niin näästiltä. Tämmöiset paikat, missä sä maksat siitä, että sä pääset istumaan jonkun kanssa, tai siis tässä tilanteessa naisen kanssa, on tosi yleisiä. Mä en tiedä mistä se johtuu. Onko se, että miehet on epätoivoisia, että ne ei löydä oikeata niin naisseuraa, vai onko se vaan semmonen kulttuurillinen juttu, en tiedä, mutta ne on niin tosi yleisiä. Ja sit sä niin maksat siitä, että sä pääset istumaan naisen kanssa, sit sun pitää maksaa sen naisen ruuat, sen juomat ja sit ylipäätään omat ruuat totta kai, niin se on niinku tavallaan aika outo palvelu sillä ajatuksena, mutta mä en sano, että kyllä mä näen sen viehätyksen, mutta en mä tiedä näinkö mä viehätys siinä, että mun pitää maksaa siitä, että mä pääsen istumaan sen naisen kanssa, kun mä oon niinku valmis maksaa treffeistä ne safkat. Mä haluan maksaa siitä, että mä istun jonkun naisen kanssa, joka ei todennäköisesti tossa tilanteessa edes halua mua sillä tavalla, koska mä vaan maksan sille. Sitten kans Maid Cafet on täällä tosi yleisiä, tossa on just Maid Cafe mun takana. Tossa Japanissa niitä on. Täällä, ei kun Kopessa ei itse asiassa ollut kauheasti niitä, mut täällä on nyt ollut aika monta tässä alueella, missä mä nyt oon kävellyt ja Osakassa niitä oli kanssa aika paljon. Tiedättekö mitä? Mä luovutan. Mä en löydä mitään hyvää ruokapaikkaa, niin on pakko mennä tänne taas. Ja tää on kaupan päälle vielä sama mäkkäri, missä mä kävin aamulla. Oh my days. Siis tiedättekö, kun joskus on semmosia päiviä,
ettei yhtään huvita miettiä, mitä tänään söis. Aamulla oli kans vähän siitä, että aamulla paikat on kiinni, niin se mietintä on vielä intensiivisempää. Mut nyt mä vaan niinku kävelen tuolla alueella, mä en nähnyt mitään potentiaalista paikkaa. Mä ajatellaan mä ollaan tästä alustelle kotiin päin tai hotellille päin. Ja matkalla oli tää sama mäkkäri. Minkä sille voi? 2 hampparia, toinen on juusto, toinen on pelkkä hamppari ja ranskalaiset. Ei mikään suuria ateria, mutta jotain mahan täytteeksi. Muuten mä tiputan painoa, se ei oo tietenkään hyvä. Protein bar. Mukava päivä täällä Hiroshimassa ja tässä lähialueilla. Ehdottomasti jälleen kerran suosittelen kyllä käymään täällä. Mun pitäisi varmaan tehdä semmonen lista kaikista näistä kaupungeista, missä mä oon käynyt ja mikä olisi niinku sellainen pakko käydä ykkösenä ja ei niin ehkä välttämätön. Varmaan kun mä pääsen Tokioon, niin semmonen lista olisi hyvä tehdä siinä vaiheessa. Mutta huomenna ei oo mitään tietoa mihin menen huomenna. Se onkin mun tän illan aktiviteetti. Mä niinku halusin mennä vaan nukkumaan. Mun on pakko katsoa, että mihin kaupunkiin menen huomenna, missä kaupungissa yövyn huomenna ja mitä mä teen niissä kaupungeissa, mihin mä oon menossa huomenna, koska se on vaikea siinä sekunnissa suunnitella. Menee koko aamupäivä muuten siinä, niin parempi tässä illalla suunnitella nuo asiat läpi. Vähän niinku huono puoli siinä, että menee sillain fiiliksen mukaan spontaanisti on just se, että saattaa tällainen tiukalla aikataululla ja ilta myöhään joutuu suunnittelemaan niitä, mutta meikä on tykännyt, meikä on nauttinut, ei ole liikaa stressiä siitä, että pitää ehtiä johonkin tapahtumaan tai jonnekin yöpaikkaan just silloin, koska on jossain kaukana sieltä, niin tää on ollut niinku tosi hyvä tapa ja mä oon tykännyt tähän mennessä ja mä aion jatkaakin tällä tavalla, ainakin for now. Mut meikä lopettaa tämän videon tähän, uskokaa itteenne, niin voitte saavuttaa ihan mitä vaan. Let's go!